Sana ja Jukka, te olette olleet aika huikeita viikosta toiseen. Tänään tuli vähän tuomareilta sanomista, mutta miltä se tuntuu? No, aina tietysti ihana kuulla positiivisia asioita ja aina sitten surettaa vähän semmoiset negatiiviset jutut tai kritiikki, niinhän se menee ihmisluonnossa, mutta niitä me tarttetaan kyllä. Että jos vaan saisi sellaista positiivista hehkutusta, niin sitten voi olla, että sitä kehitystä ei enää tapahtuiskaan niin paljon, että onneksi ollaan jatkossa vielä. Ja nyt tsempataan ensi viikkoon, niin kuin, että kyllä tässä niin kuin tänäänkin, että juteltiin tuolla, että ihan yhtäkkiä sillä, että hetkinen, me enää kuin 5. Et silloin kun oli 7, niin se tuntui vielä laumalta, mutta tämä 5 rupeaa olemaan sillä hupeneva joukko, että Hauki on vienyt ankanpoikasia jo sieltä niin kuin pinnan alle. Niin. Ja ensi viikolla on 4, niin erittäin tyytyväisiä ollaan siitä, että ollaan jatkossa, mutta ei tämä ollut helppo. Tämä oli niin kuin, voin sanoa, että näistä 7 biisistä, mitä olen vetänyt, niin tämä on ollut vaikein niin kuin salsan kanssa, mutta salsassa oli vielä niin kuin 2 viikkoa tuoreemmilla jaloilla. Se tuli pieni yllätys vielä tänään, te yritte muuttaa koreografiaa yllättäen. Mistä tämä johtui? No se oli ihan mun omaa syytäni. Siis me saadaan aina levyt bändiltä, missä on meidän biisi, mutta normaalistihan nämä biisit on aina 1:30 ja that's it. Ja niin meidän biisi oli jostain syystä 1:45 ja mä olen vaan, että ensikertalaisena kun niin tyhmä olin, niin ajattelin, että no ei tässä mitään, että tässä on joku virhe ja jos ei ole, niin kyllähän sen pystyy tuohon 1:30 lopettaa. Aina me vaan treeneissä lopetettiin siihen. Ja sitten mä tulin tänään tänne näin ja mä olin tuolla kampauksessa ja mä kuulin, että bändi rupesi soittaa meidän biisiä ja ne vaan jatkoi. Ja mä sanoin, että nyt mun pitää juosta tuonne alakertaan, että meille ei riitä kuviot. Ja bändi sitten sanoi, että sitä ei vaan voi lopettaa, että se on 15 sekuntia lisää. Ja mä soitan ihan hädissäni Jukalle, että älä nyt pelästy, älä nyt mene paniikkiin, mutta meidän pitää keksiä 15 sekuntia lisää. Ja sen takia me juoksenneltiin täällä, kun pienet aropuput sitten menemään. Niin, että me tänään sitten keksittiin toi, että se oli oikeastaan melkein yhteinen idea siitä, niin kuin, että voisiko sen laittaa tästä poikki ja sitten jostain tuonne ylös ja tehdään loppukuvio siellä, että saatiin se toistakymmentä sekuntia siihen pelastettua. Niin. Että ei olisi vaan pystynyt enää 15 sekuntia ottaa tai koreografiaa niin kuin samana päivänä. Niin. Se ei olisi onnistunut. Sitten mä ajattelin, että kyllä mä nyt juosta osaan. Niin. Ja Jukka osaa juosta, niin eiköhän juosta. Meinaisikö sulla Jukka iskeä paniikki? No ei, mulla kun mä ajattelin ekaksi, Sannalta tuli viesti, että mä juttelin Brodin kanssa, että soita mulle ja huutomerkit perässä. Niin mä ajattelin, että Sana on niin kuin rikkonut selkänsä tai jonkun paikan, niin kuin, että nyt on tosi hätää kyseessä. Niin sitten kun olikin vaan tollanen, niin oli sellainen, että että onneksi me voidaan kuitenkin tanssia. Ja Jukka otti mun mielestä tosi hyvin sen. Sillä oli vähän omia ideoitakin ja no, se oli se mun ideakin, niin kuin, että no hei, että meidän pitää käyttää näitä lavasteita, niin eiköhän kirmata sinne. Ja sitten Jukka oli ihan samaa mieltä ja se oli niin kuin, tosi hyvä, että mä olin ehkä enemmän paniikissa Jukan takia, eikä mun olisi tarttunutkaan olla sitä. Se oli Jukka ollut muutamana viikkona, mistä vähän vaikeaa ja itkukin meinannut tulla. Mistä se johtuu? Ei, se johtuu vaan siitä, että kun tietää sen, että pitäisi jo osata nämä kuviot ja sitten kun ruvetaan käymään läpi. Että mä oon Saanalle sanonut sen, että aina toi maanantai-tiistai on vähän sillain, niin kuin sama kuin näyttämällä plarin kanssa. Että kun oppii uutta kuviota, niin siellä ei pysty vielä näyttelemään. Ja sitten Saana sanoo mulle, että ota kädet mukaan, tee sitä ja mä huudan Saanalle takaisin. En minä pysty, että mä ekaksi otan nämä jalat. Niin toi maanantai-tiistai ja tällä viikolla keskiviikkokin oli vielä ihan karmea päivä sillä, että piti vähän sitten pyydellä Saanalta anteeksi, että anteeksi sanoin noin kovasti, että vähän en sano sanoja, millä sua arvosteli, mutta joka tapauksessa. Suuruuden hullu. Niin, no mä sanoin Saanalle, että sä oot suuruuden hullu, mun kroppa ei pysty tohon, mun motoriikka ei riitä, ja tämän mä huusin siis niinku suoraan huutoon niin kyyneleet silmissä. Kyllä noi torstai ja perjantai yleensä on aina sellaisia, että ne pelastaa. Että tavallaan se on niinku se aika, että kun on saanut ton jalkoihin, niin sama kuin näyttämöllä, niin voi heittää plarin pois, osaa tekstin. Ja sit pystyy tavallaan vasta ruveta niinku näyttelemään ja pystyy ruveta niinku tässä tapauksessa tanssiin. Millä sä saat saanut tsempattua Jukan just noin maanantai ja tiistai eteenpäin, jos epätoivo meinaa iskeä? No en mä tiedä. Jotenkin ehkä sellaisella paniikilla.
että kun tai mä yritän niinku kertoa, mä tiedät, Jukka tietää sen, mutta mä oon se, että Jukka, kun meillä on vielä tää viikko aikaa ja me on pakko tehdä, ja sit mä yleensä yritänkin, niinku mä muuten mä tiedän, että mä välillä vaadin liikaakin, mutta sit mä jotenkin annan sen maanantai ja tiistai, että tapahtuu mitä tapahtuu, kunhan me osataan ne koreografiat. Joo. Eli mä vaan yritän niinku, että opetellaan nää. Mennään et eteenpäin. Ihan sama miten tapahtuu, että rämmitään läpi, kunhan meillä on jotain, mitä me lähdetään työstää sitten niinku seuraavin päivinä. Tanssi on aika kokonaisvaltaista sun elämässä varmaan tällä hetkellä. Miten, tuleeko tanssi uniin? Miten sä rentoudut välillä? Ei nyt ole sillä lailla niin hirveästi tullut. Joku mulla oli viikolla joku semmoinen uni, että mä en muista sitä, niin kuin, että, mutta Sana liittyi siihen ja Sana vaan itki siinä unessa. Niin kuin siis sellaista niin kuin lohdutonta itkuu. Ja mä en tavallaan siinä unessa nähnyt Sanaa, mutta mä tiesin, että se vaan itkee jossain sillä paha olo. Meillä on niin hyvä tää. Et ehkä sä olit himassa silloin just epätoivoisena niin. Sillä, että tästä ei tule mitään. Ehit sä paljon muuta nyt puhelemaan kuin sit tanssiharjoituksia? No oon mä tällä viikolla käynyt varmaan 10 tuntia duppaamassa ja tehnyt piirrettyjä ja sitten jotain spiikkiä. Ja sitten ollut lasten kanssa. Niin. Mitäs lapset on mieltä, kun isä on täällä parkettien partaveitsenä? No ne tykkää aina tästä sunnuntain lähetyksestä, mutta ne vihaa sitä, kun mä treenaan himassa. Iskä, et tee tota. Ja onks lapset innostunut tanssimisesta itsekin? No niin, poika aloitti just lätkäkoulun, että mennään enempi niin kuin sillä linjoilla, mutta varsinkin jos tyttärilläni niin Lillillä on joku kaveri käymässä, niin mä en missään nimessä saa näyttää yhtään tanssiaskelta, koska Lilli nolostuu siitä, että tanssi.